Matkalla verkkokauppaan ja sen jälkeen Assyille. Päivän slogani oli, että valoa elämään. Valoa elämään. Siitä käydään hakemassa virkkukaa. Jep, sen takia me täällä ollaan. Niin, mä löysin itselläni Sonyn nappikuulokkeet 20. Sitten me löydettiin joku valo. Jango Digital. Tätä tarvitaan tuolla Assyä, kun se on niin helvetin pimeetä, niin ei kato. Tarvitaan tällainen valo siihen kameran päälle, niin saadaan kato. Saadaan hyvä matka. Oh yeah! Missäs nyt ollaan? Täällä on jotain hikisiä nörttejä tuolla jossain kaukana. Sitten täällä on Miso on täällä. Tossako meillä on siis? Miska on tuolla. Siis joo toi alue tossa. Meillä on vielä Dometti mitä täällä. valoja siellä on? Näin. Vähän rupee olemaan väsynyt, kello on 12:30 yöllä. No ei nyt vielä on väsynyt. Vähän on väsynyt. Hei, sä vähäksä. Ei vitus. Onks teillä auto? Ei. Siltä menette. Juna kulkee. No ei metrossa kulje. Tubettajien musamaku näin 15:01 yöllä ei oo niinku parasta. Kun biisivalinnat on Kakkaa lumella tai ruotsinkielinen Aarni-alligaattori. Ei, hyviä biisejä. Kokkiahan ei händlää tätä DJ:n hommaa. Tubettajat on ihanaa porukkaa, tikkaan. Ihania kaikki. Ja no, ihan pakollinen kuva täältä. Voi laittaa somea ja naureskella kuinka hienoa on tällaisessa hikiluolassa. Heti kun tuli tälle puolelle, niin tää haju on tällainen oikein miehekäs. Testosteron ja vittu tai spray-deodorantin yhdistelmä. Tästä on varmaan mitään selvää tästä kuvasta. Hyvä, et puheista kanssa selvää. Mut joo, tää vlogi oli nyt tässä. Ja no, saatte haukkua mun editointiin ihan vapaasti. Se olisi nyt niinku kuriirit out, vai mitä? Kuriirit out!